Ei päivää, ettei jotain. Se nyt kävi vähän eri puolella tuolla aluetta pyörimässä ja sieltä taas bongasi yhden epelin pellolta ja nyt täytyy vielä, oli sen verran matkaa siihen noin 200 metriä, niin pitää kameralta tarkastaa vielä, mutta oletettavasti oli viimevuotisia vasoja ja uros. Mutta katsotaan mitä tuosta kamerasta paljastuu ja laitan siitä taas pienen videoklipin tähän perään. Siinä aika hyvin näkyy se, että hirvillä ei ole kovinkaan hyvä näkö, että siinä sai tepastella siinä pitkin peltoa. Hiljakseen toki piti liikkua, mutta sai tepastella pitkin peltoa ja aika lähellekin olisi päässyt silleen, että se oli niin keskittynyt heinän syöntiin siinä, että vaikka olisi viereen melkein kävellyt, niin se ei todennäköisesti olisi hirveästi reagoinut siihen, mutta käytöksen perusteellakin vähän vaikuttaa siltä, että se oli niitä viimevuotisia vasoja, niin mutta katsotaan, me laitan sen klipin tähän perään, niin katsotaan sitten taas huomenna lisää. Ei muuta kuin palataan.